Moi, voinko mä kuulua teidän poppooseen? Tiiäks mitä? Tää on superkauniit ryhmä ja lasijengi. Niin, jos sä haluat meidän joukkoon, hanki lasit. Oh! Oikeesti, ne voi olla minkä kuvioiset tahansa. Ja minkä väriset tahansa. Hups. Noin. Sä oot siis ihan nörtti, jos ei sulla ole laseja. Mitä sä suret? Ai hei, aprikoosi. No, miksi sä olet näin surkean näköinen? No, yritin päästä jonnekin poppooseen. Ja minun pitäisi hankkia lasit, että pääsisin heidän poppooseen. Ja nimittäin minulla ei nyt ole laseja, eikä minulle sovi lasit. Voin antaa sinulle lasit. Oletko tosissasi? Ei, pidä ne vain itsellesi. Ei, haluan antaa ne sinulle. Ole hyvä. Kiitos. Onnea yritykseen. Kiitos vielä kerran. Huomenna. Moi. Kelpaaks mä nyt teidän siihen poppooseen? No joo. Mut laitan ne takas päähän. Hyvä on. Jos mä pysyn vaan pystyssä. Saaks lasia pitää tällainen? Täällä. Saa, kunhan on lasit. Oikeastaan, hei! En huomannut, että noi on liiot. Ne on ne maailman erikoisimmat lasit. Mistä sä sait ne? Aprikoosilta. Wow. Ihkut. Niin. Sä oot itse päässyt tehdä poppoisen ihan varmaan super. Varmasti. Okei.